ja perhepalvelujen muutosohjelmaan vähän eri logiikalla kuin monet muut palvelut. Eli tavallaan lastensuojelussa ei ole kysymys ollut pelkästään tästä ikään kuin palveluiden integroimisesta toisiin palveluihin, vaan myös ihan aidosti niin kuin sellaisesta lastensuojelun työskentelytapojen yhdenmukaistamisesta ja tavallaan sen haltuun ottamisesta, että mitä se laadukas ja hyvä lapsen edun mukainen ja lapsen oikeuksia vahvistava lastensuojelu on. Ja lastensuojelu on sillä tavalla ollut tässä niin kuin enemmän substanssina esillä kuin monet muut teemat, mutta me ollaan näissä ryhmissä saatu onneksi tehdä tätä lastensuojelun kehittämistä tosi moniammatillisesti siten, että siellä on ollut terveydenhuollon puolen ihmisiä kaikissa ryhmissä mukana ja myös perustason palveluiden edustajia, tosiaan kokemusasiantuntijoita. Tästä on hyvä jatkaa. Kyllä, eli ajattelen, että varmaan ihan puolessa vuodessa kaikkea ei ole vielä valmiiksi saatu ja tosiaan meillä THL:n puolellakin erikoissairaanhoidon osalta myös vahvistuu nyt sitten kevättäkin kohden vielä saadaan lisääkin väkeä mukaan. Ja tietenkin nämä kärkihankeprojektit, jotka maakunnissa käynnistyy, niin sieltä mä luulen, että saadaan taas uudenlaisia ideoita yhdessä tekemiseen. Ja me seuraavana pyydetään nyt sitten monitoimijaisen arvioinnin työryhmää Kirsti Kumpulaista ja Hanna Tulensaloa esittämään omia näkökulmiaan tähän syksyn työpajoista ja tulevaan vähän hahmottamaan. Ja toivotaan tietysti sitten vähän mietintää, että miten tämä nyt sinne matalalle kynnyksellekin sitten näyttäytyy tämä yhteistyö, kun tätä erityistasolla nyt me mietitään, mutta koko ajan yritetään pitää mielessä, että nämä meidän perheet ja kaikki perheet, jotka kulkee, niin kuten nämä jotenkin sieltä neuvolasaralta asti lähdetään, niin onko tässä jotakin semmoista, jota voidaan tämä monitoimijaista arviointia hyödyntää myös siellä, niin saadaanko sitä kuulla? Olkaa hyvä. Marjatta Kekkonen, oletko täällä salissa? Sun oli puhe kivaa siellä, tuu vaan heti tänne, vaikka heti huomasimme, että sun nimi ei ole tossa, mutta se ei tarkoita sitä, etkö sinä tulisit tänne. Kiitoksia ja kiitos erityisesti noista ensimmäisistä puheenvuoroista. Ihan jotenkin niin kuin kauhean vaikuttava päivä on ollut jo mun mielestä niin kuin tähän asti. Kauhean jotenkin koskettava oli erityisesti toi biisi. Mä yritän koota itseni sen jälkeen esityskuntoon. Ja itse asiassa mulla tuli juuri tuossa, kun istuin, niin nyt kun nostettiin tämä monitoimijan arviointi tähän ensimmäiseksi teemaksi, mitä lähdetään purkamaan, niin mulla tuli mieleen toinen päivä 9. seminaari, kun oltiin täällä vähän saman asian äärellä. Ja silloin, Mareena, sä näytit sen sun kuvan ja siitä niin kun toit esiin myöskin niitä niin kun asiakkaiden kokemuksia arvioinnista. Ja sen jälkeen mä itse päivitin omaan Facebookiin, että nyt me ollaan kyllä ihan pöpöliköissä, jos niin kun tää arviointi tuntuu tältä, että luukut on kiinni. Ja se on niin kun, miten oli ne sanat, mitä sä käytit, miten niin kun se kokemus siitä oli. Mutta niin kuin aika ikävä se kokemus, että nyt meillä on niin kuin ihan pakko lähteä parantamaan tätä. Ja mä toivon, että me saadaan niin kuin jollain aikavälillä niin kuin monitoimijaisen arviointiin ihan oikeasti semmoiset periaatteet, että ne muuttuu niin kuin käytännöksi ja ne on niin kuin asiakkaita vahvistavia ja voimaannuttavia ja myöskin meitä ammattilaisia vahvistavia ja voimaannuttavia. Mutta mennään asiaan. Ihan lyhyesti, vielä siis tätä tietysti niin kuin suunnitelmaa, eli sitä taustatyötä, miksi on nyt ylipäätään otettu tämä arviointi yhdeksi teemaksi, niin sitä on niin kuin toki tehty jo niissä niin kuin suunnittelua valmistelevissa ryhmissä, mutta vielä nyt ihan sit niin kuin alleviivaten, että miksi, niin muutama ihan erityisesti niin kuin lastensuojelun näkökulmasta, että hei, tästä on puhuttu jo kuitenkin aika pitkään ja on tullut jo aika pitkään esiin se, että tarvitaan niin kuin yhteisiä kehyksiä, yhteistä struktuuria, joka niin kuin kokoaa sitä myöskin niin kuin lastensuojelussa tehtävää keskeistä arviointitehtävää. Ja kun
ihan tänä syksynä ilmestyi vielä tämä rajapinnoilla tutkimus, jossa se niin kuin vielä alleviivattiin, niin mä ajattelin, että voiko nyt enää niin kuin enempää tulla tätä tarvetta esiin siitä, että nyt on niin kuin ihan pakko jo saada luotua sitä systemaattista yhteistä viitekehystä siihen arvioinnin yhteiseen tekemiseen. Ja omasta puolestani minä jatkaisin tähän, että myöskin yhteiskunta on muuttunut siihen suuntaan, että näyttää siltä, että lapset ja perheet tarvitsevat entistä enemmän myös yhteiskunnan palveluja. Siinä mielessä, että esimerkiksi muuttoliike on monesti johtaa siihen, että perheet asuu erillään omasta sukuympäristöstään. Ja se auttaja voi olla sitten viranomainen ja ne yhteiskunnan tarjoamat tukipalvelut, jotka siinä ympärillä on. Ja se, että tarvitaan monenlaista apua, niin johtaa herkästi tällä hetkellä erillisiin palveluprosesseihin, jotka osittain on yhteneväisiä, osittain eriäviä. Ja sitten voi olla monesti niin, että toinen palvelu ei tiedä, mitä toinen palvelu tekee, ja tehdään samoja asioita monta kertaa. Ja nyt sitten tämän LAPEn kautta erityisesti on tullut tämä, että ei nyt keskitytäkään pelkästään siihen lastensuojeluun, vaan nyt on niin kuin ikään kuin avattu tämä iso lipas, että nyt katsotaankin niin kuin tätä koko kokonaisuutta. Eli jo sieltä niin kuin perustasojen lähipalveluista alkaen aina sitten siihen lastensuojeluun ja erityisen tason palveluihin niin kuin saakka. Ja eli niin kuin selkiyttää sitä koko asiakkuuden aikaista jatkuvaa arviointia. Että iso asia, mitä ollaan lähdetty avaamaan nyt. Ja nyt ollaan niin kuin jossain kohtaa siinä. Ja tärkeää olisi myöskin, että palvelun antajat, viranomaiset toimisivat yhteistyössä niin, että vastuuta näiden palvelujen yhteensovittamisesta ei jäisi asiakkaalle, potilaalle, vaan se voitaisiin yhdessä tehdä niin, että se palvelu on sujuva. Tämä monitoimijainen arviointiryhmä on ehkä hyvä sanoa siitä, että sehän ei ole työskennellyt sillä tavalla, että siinä olisi tarkasteltu erityisesti jotain tiettyä palvelutasoa tai kokonaisuutta tai kohtaa, vaan siinä on todellakin käyty ehkä yleisellä tasolla keskustelua ja ikään kuin ymmärryksen muodostamista siitä, minkälaisia periaatteita, minkälaisia prosesseja ja minkälaisia yhteisiä tähän arviointiin liittyviä teemoja tulisi rakentaa, jotta nämä eri palvelut, ammattilaiset ja myös asiakkaat voisi olla tässä arviointityössä yhteisesti mukana. Ja on niin kuin ehkä tärkeää muistaa taustana, että arviointiahan tehdään sekä kahdenkeskisesti lapsen ja perheen ja vanhemman kanssa arviointia ja tavallaan tämmöistä avun, tuen tunnistamista niin kuin koko ajan palveluissa. Se on ikään kuin osa tätä palveluiden perustehtävää ja tämä ikään kuin luo jo sen perustan sille tavallaan näille monitoimijaisille, voisiko sanoa tarpeille tai rakenteille. Ja tämän asian ikään kuin ymmärtäminen ja mukaan tuominen tähän monitoimijaisen arviointimallin ja mallinnuksen kokonaiskuvaan on tärkeää. Kun tullaan tilanteeseen, jossa esimerkiksi peruspalveluiden voimavarat, keinot eivät enää riitä. Sen lisäksi on ehkä hyvä huomata, että tai jotenkin tämä monitoimijaisen arvioinnin tarve nousee myös siitä tosiasiasta, että täällä LAPE-ohjelmassa todella kehitetään nyt näitä peruspalveluita yhtäältä tämän perhekeskustoimintamallin yhteydessä, jossa ollaan rakentamassa laajapohjasta perustason terveydenhuollon,
erityisesti äitiys- ja lastenneuvola, mutta myös muiden varhaisen tuen tai lähipalveluina ja perustason palveluina tarjottavien lapsiperheiden terveyspalveluiden, että lapsiperheiden sosiaalipalveluiden ja myös yhteistyössä varhaiskasvatuksen ja järjestötoimijoiden kanssa muodostuvaa kokonaisuutta. Ja jo tämä rakenne tuottaa tarpeita, uudenlaisia tarpeita monitoimijaisille palvelu- ja avun ja tuen tarpeen arvioinneille. Sen lisäksi haasteena ja uutena ikään kuin tämmöisenä tarpeena on se, miten tämän tulevan perhekeskuksen ja esimerkiksi koulun opiskeluhuollon, kouluterveydenhuollon välille rakennetaan toimivia arviointimalleja ja toimintakäytäntöjä. Ja on hyvä huomata, että tosiaan tätä monitoimijaista tai monialaista arviointia siinä on jo monissa palveluissa olemassa olevia rakenteita. Mutta tämä ikään kuin tulee nyt tuossa myöhemmin sitten myös, että miten edetään, mutta tämä prosessiajatus siitä, että tämä koskee koko palvelualuetta. Ja mä ehkä haluan tässä kohtaa itse tuoda jotenkin esiin, että lienenkö ainoa, jolle tämän syksyn aikana on ikään kuin avautunut se, että esimerkiksi tämä arviointiasia on tavattoman laaja ja hyvin niin kuin syvälle sekä näiden palveluiden ja perustehtävien ja näiden ammatillisten professioiden ikään kuin tämmöisiin perustavanlaatuisiin rakenteisiin tarttuva ja ulottuva asia. Eli ei ole hyvin kovin yksinkertaisesta asiasta kysymys, ja me tarvitaan paljon työstämistä näiden keskeisten käsitteiden ja lähtökohtien ympärillä, jotta se yhteinen ymmärrys voi rakentua. Ja sitten vähän jotain siitä, että mitä kuitenkin on jo niin kuin olemassa ja mitä taustaa ollaan yritetty sitten myöskin tässä meidän ryhmässä huomioida. Tässä ihan vaan niin kuin muutama esimerkki siitä, mutta ollaan tutustuttu muun muassa laajan terveystarkastuksen ohjeeseen. Ja siellä on hyvin paljon jo niitä samoja elementtejä, mitä on ajateltu, että sitten tässä yhteisessäkin luonnollisesti on hyvä olla. No sitten syksyllä ilmestyi tämä tutkimuskooste, lapsen elämäntilanteen ja tuen tarpeiden lapsikeskeinen monitoimijainen arviointi, jossa on sitten lastensuojelun näkökulmasta koottuna niitä keskeisiä asioita, mitä tässä kohtaa pidettiin tärkeänä. Ollaan muun muassa siellä määritelty monitoimijuutta ja valittu se monitoimijuus käsitteeksi sen takia, että se meidän mielestä, kirjoittajien mielestä ainakin kun eniten tuo yhteen niitä kaikkia toimijoita ja pitää kaikkia toimijoita nimenomaan toimijoina, että se ei ole vain ammattilaisten, vaan se on ihan oikeasti myöskin asiakkaiden kanssa yhdessä tehtävää työtä. Ja myöskin lapsikeskeisyys nostettiin siellä esiin näin muun muassa. Ja sitten aika hiljattain vasta meillä on päättynyt aika iso LASSE-hanke, jonka loppuraportin tuotoksissa on luettavissa muun muassa laadukkaan arvioinnin elementtejä, että silloin vielä keskityttiin aika puhtaasti lastensuojelun tarpeen arviointiin, mutta nyt ollaan jo taas ihan eri asian äärellä tietyllä tapaa, kun ollaan laajemmassa kokonaisuudessa. Mutta sitten seuraava. Eli sitten niin kun se, mitä me aloitettiin tämän ryhmän kanssa miettimään, että mikä tämä meidän tehtävä nyt oikein onkaan ja mihin me nyt oikein keskitytään. Ja me ollaan päädytty malliin viitekehyksen sen luomisen aloittamiseen, jotta me saataisiin yhteinen työväline semmoisiin tilanteisiin, joissa lasten ja perheen tuen tarve on monialaista ja heidän tilanteen ymmärtäminen ja heidän tarpeisiin vastaaminen edellyttää lasten ja hänen läheisten lisäksi useampien eri ammattilaisten osallistumista. Ja me ollaan pyritty luomaan niin kuin semmoista mallia, jonka avulla voisi muodostaa kokonaisnäkemyksen lapsen ja perheen elämäntilanteesta, tuen ja palvelujen tarpeesta sekä asiakkuiden jatkuessa myös palveluiden vaikutuksista.
Eli me ei olla haettu nyt mallia johonkin tiettyyn kohtaan, vaan lähdetty semmoista aika yleisestä laajasta kehyksestä liikkeelle. Ja meillä oli isot tavoitteet siitä, että mitä kaikkea me nyt ehdittäisiin tekemään, mutta tänään me esitellään ensimmäistä luonnosta siitä viitekehyksestä. Mutta myöskin periaatteita itse asiassa. Ja ensimmäisenä tässä on kuva siitä, kun yritin hahmottaa, että missä vaiheessa ja mitä tämä monitoimijainen arviointi tarkoittaa. Ja että eihän meillä ole niin kuin mahdollisuutta kaikissa tilanteissa lähteä semmoisen hyvin laaja-alaiseen arviointiin. Ja ensimmäisenä onkin tärkeää, että hahmotetaan ne tilanteet, joissa tätä monitoimijaista ja monialaista arviointia tarvitaan. On olemassa asioita, jotka voidaan hoitaa yhden toimijan kautta, ja on olemassa asioita, joissa tarvitaan ehkä pari toimijaa, ja on olemassa asioita, joissa tarvitaan kaikki toimijat. Ja nyt olisi hyvin tärkeää, että me erotetaan, että missä tilanteissa me tarvitaan useampia toimijoita. Ja sanotaanko näin tässä vielä tuohon jatkona, että meillä olisi ollut ryhmässä valtavaa halua kyllä lähteä puhumaan myöskin näistä rakenteista, että ja ehdottomasti sitä niin kuin tarvitaan, mutta välillä piti olla tiukakin siitä, että no nyt puhutaan niin kuin näistä enemmän näistä sisällöistä. Periaatteiden läpikäymiseen käytettiin yksi kerta, ja tässä nyt on yksi koonti sit niistä, mitä siinä kohtaa tuli esiin. Sitä kokoavuutta ja oikea-aikaisuutta ja sen arvioinnin suunnitelmallisuutta peräänkuulutettiin. Ja sen eettisyys, tietenkin se niin kuin kaiken kattava kivijalka, että arvioinnin täytyy olla eettisesti kestävää. Hyvin keskeiseksi siihen tuli tämä kohtaaminen ja se, että arvioinnin täytyy olla auttavaa. Ja myöskin perheen niin kuin kokonaishyvinvointia katsovaa ja perheen toimijuutta tukevaa. Ja myöskin siinä tiedon niin kuin kokoamisessa nousi mun mielestä hyvin vahvasti esiin tämä niin kuin yhteinen dialogi. Ja se, että on niin kuin selkeä kaikille, mitä arvioidaan ja miksi. Ja että palvelun arvioinnin tulisi myöskin sisältyä siihen osaksi sitä arviointia. No sitten tosiaan nyt tässä kohdin kuvattuna se itse niin kuin viitekehys, johonka malliin se ollaan nyt tässä kohtaa saatu. Ja se on luultavasti yksi asia, mitä edelleen täytyy jatkaa, tämän niin kuin hiomista ja pohtimista, että miten tämä nyt sitten, mihin tämä lähtee tästä muotoutumaan. Mutta tähän ollaan pyritty nyt kokoamaan ne asiat, mitä me ajatellaan, että sen lapsen ja perheen kokonaishyvinvoinnin selvittämiseksi niin täytyisi jollain tavalla käydä läpi. Avataan jokaista noista vielä tarkemmin, mutta sanon sen, että tässä on monia samantyyppisiä elementtejä kuin mitä on monissa kansainvälisissä malleissa jo olemassa, että ei tämä ole niin kuin ihan tullut ilmasta tupsahtanut, mutta ei haluttu ottaa suoraan mitään, vaan kuitenkin niin kuin käydä läpi sitä, että mikä se voisi olla se tapa meillä Suomessa. Mutta paljon hyvää ajattelua on tehty ja samat teoreettiset ajattelut on täälläkin taustalla, että miksi toisaalta sitten hylätä se, mikä on jo muuallakin jollain tapaa testattuna. Mutta jotain lisämaustetta ollaan tähän toki saatu. Ja yritetty myöskin niin todella niin sopeuttaa tämä suomalaiseen kulttuuriin, miten tämä meillä onnistuisi, kuinka hyvin, niin se varmasti jää nähtäväksi. Mutta tärkeäksi niin ajateltiin tämä näkökulma, että vahvasti täytyy olla tässä lapsen vanhempien antama näkökulma, tieto, heidän osallisuutensa sen lisäksi, että siinä on myöskin ammattilainen tekemässä sitä omaa arviointiaan. Ja tässä kohdin taas ei voi olla korostamatta sitä, että miten se, niin kuin se kohtaaminen ja dialogisuus on niin kuin ne niin kuin kantavat periaatteet juuri tässä kohdin.
No sitten se lapsen tieto osana arviointia. Halusimme nostaa sen aivan erityisesti siihen omaksi sen takia, että se lapsi ei siinä monen toimijan työssä jää sivuun. Ja haluttu tuoda tähän myöskin niitä, joita lapsen hyvinvoinnin mallissa, eli mallissa, joka on kehitetty sen tiedon perusteella, mitä lapset itse ovat kertoneet omasta hyvinvoinnistaan. Eli kuinka tärkeää on se oma arki, se turvallisuus, ihmissuhteet ja se käsitys itsestä. Eli ne teemat tulisi aina jollain lailla käytyä lapsen kanssa läpi. Ja mä ajattelen, että tässä on huomioitu jo myöskin niitä pienten lasten ääniä, mitä on tullut siinä salapoliisiryhmässä, mitä tähän työskentelyyn on osallistunut. Sitten niitä teemoja ja asioita, joita aina pitäisi huomioida ja käydä läpi tällaista monitoimijasta arviointia tehtäessä, niin on lapsen terveys, kasvu ja kehitys sekä somaattinen kehitys että psyykkinen kehitys, sosiaalinen kehitys, minkälainen lapsen kyky sosiaaliseen vuorovaikutukseen on ja miten hän selviää sosiaalisista tilanteista. Myöskin vanhemmuus on lapsen kannalta aivan keskeinen asia ja se, että miten vanhempi jaksaa ja selviää kulloissakin tilanteessa vanhemmuudesta. Ja siitä tämä työryhmä halusi nostaa esille tämmöisiä hyvinkin konkreettisia asioita, että mitä tarkoittaa vanhempana toimiminen, joka on merkittävää. Ja näin ollen tuossa sinisellä näkyy niitä teemoja, joita pitäisi yhdessä käydä läpi ja arvioida, mikä on vanhemman kyky ymmärtää lasta, nähdä lapsi, kuulla lasta. Eli että lapsi tulee huomatuksi siinä tilanteessa, missä hän on. Myöskin se, että miten vanhemman toiminta on pysyvää ja ennustettavaa. Se on lapsen kannalta hyvin, hyvin keskeinen elementti myöskin. Miten huolenpito, se käytännöllinen huolenpito onnistuu ja miten vanhemman voimavarat kaikkeen tähän riittää. Sen lisäksi niin myöskin sitten kaikki muu, mitä lapsen ympärillä tapahtuu, mitä tapahtuu perheessä, mikä on vanhempien terveys, mikä on sisarusten terveys, kuinka paljon ne on perhettä kuormittavia asioita, kuinka paljon on tämmöisiä sosiaalisluonteisia asioita, niin kuin työttömyyttä, koskettaako se perhettä, onko mahdollisesti muita taloudellisia ongelmia, miten asuminen on järjestetty, onko siinä mitä ongelmia. Ja sitten yhtenä tärkeänä teemana myöskin väkivalta. Onko lapsen ympäristössä väkivaltaa ja kohdistuuko se lapseen tai joutuuko lapsi sitä näkemään. Se on lapsen kehityksen ja psyykkisen kasvun kannalta aivan olennainen asia. Tai joutuuko hän elämään ympäristössä, jossa on päihteitä käytetään ja kenties niin, että tämä huolenpito ei myöskään niiden käytön takia onnistu. No vielä muutama sana siitä, että miten, niin kuin Marjatta jo tuossa viittasikin, niin tapahtuu paljon niin, että sitä ei tarvitse välttämättä sen monitoimiaisemmin tehdä kuin kahdenvälisenä. Mutta silloin, kun muita toimijoita mukaan tulee, niin sen on vahvistettava sitä asiakkaan omaa toimijuutta. Ja tämä on mielestäni tärkeä periaate myöskin. Ja sitten me ryhmässä vähän ehdittiin käydä läpi sitä, että miten sitä monitoimijuutta sitten voi toteuttaa. Ja että siinä on olemassa monenlaisia tapoja. Se on hyvä muistaa myöskin, että se voi olla esimerkiksi sitä, että hyödynnetään jo olemassa olevaa tietoa. Se voi tarkoittaa konsultointia, se voi tarkoittaa sitä, että sovitaan yhdessä muista arvioinneista tai tutkimuksista, tai se voi olla jo konkreettisempaa yhdessä toimimista, että toimitaan työparina. Tai sitten se voi olla joissain tilanteissa sitä, että ollaan käytännössä saman pöydän ääressä. No, tähän työpajaprosessiin
prosessiin meillä oli käytössä vähän toistakymmentä tuntia käytännössä. Ja meidän tavoitteet oli aika mittavat ja jo sanotaan parin kolmen kerran jälkeen huomasimme, että me emme varmastikaan niin kuin pysty kaikkea tätä tekemään, mitä me alussa toivottiin. Ja näin ollen jäi kyllä monia asioita, mitä olisimme toivoneet, että olisimme saaneet pidemmälle, mutta emme ehtineet tässä työryhmässä etenemään. Ja yhtenä syynä myös oli se, että kuinka vahvasti huomasimme sen, että meillä on tarve keskustella, meillä on tarve päästä yhteisymmärrykseen, mitä me tietyillä sanoilla tarkoitamme. Kun tullaan monesta suunnasta, monen peruskoulutuksen niin kuin pohjalta, niin tämä oli mitä ilmeisintä. Eli meillä on paljon vielä tässä tehtävää, ja se olisi tehtävä hyvin vahvasti myöskin peruspalvelujen vastaavan työn kanssa yhdessä. Ja olisi selvitettävä, mitä tämmöisen mallin käyttöönotto edellyttää, minkälaista koulutusta, kuinka paljon, millä tavalla se organisoidaan, millä tavalla sen johtaminen tapahtuu, millä tavalla sitä seurataan. Myös arvioinnin välineistä olisi syytä laatia suosituksia ja ylipäätään tarkennettava tämän prosessin kulkua. Ja yksi, mikä on erittäin keskeistä, on myös dokumentointi, miten luodaan yhteinen dokumentointialusta, jolla tämä toiminta onnistuu niin, että meillä on tieto käytössä eri toimijoilla. Myöskin olisi hyvin tärkeää luoda systeemi, millä tavalla kerätään tämän tietoa tämän toiminnan vaikuttavuudesta. Kiitos.